Ranska tuo kulinaaristen nautintojen luvattumaa. Ja kun kattaukseen lisätään vielä aurinkoinen syyskeli ja kilpa-autot, niin kasassa on aivan Dr. Alenin näköinen reissu. Tehtävänä testata 4 Citroenin ralliautoa. Aikaa 1 päivä. Sokerina pohjalla Citroen DS3 VRC. Mutta ennen näitä pelon täyteisiä hetkiä, palataan vielä aamun rauhallisen odottavaan tunnelmaan. Markku, jos joskus haluaa viettää kunnon rallipäivää, niin tässä on puitteet, eikö? Joo, juuri näin. Meillä on mielettömät puitteet. Meillä on hieno rata, meillä on hieno hiekka. Meillä on kaikki on mahdollista tänään vaan, että nyt nautitaan. Ja meillä on kalustona oikeastaan Citroenin koko motorsport-osasto. Meillä on ihan parasta, mitä voidaan ralliin saada. Ja sekin vielä, että päästään ajaa niin kuin junnupeleillä näillä niin sanotuilla R1-sillä, että sekin on jonkinlainen kokemus vanhalle ajalle. Tänään mennään. Ensimmäisenä kokeilussa on Citroen DS3 R1. Etuveto, 1,6-litrainen vapaasti hengittävä moottori, 130 hevosvoimaa, vakiovaihteisto H-kaavalla ja hinta 31 000 €. Vähän pelottaa joo, meneekö liian kovaa? Niin mahduksen sisään? No sekin on, se on aina ongelma, se ei ole nyt. Vieressä istuva nuori ranskalaiskuski on täysin tietämätön siitä, kuka on ratin takana, ja Markku nauttii tilanteesta. Your driver experience, it's perfect, yes. Medium, medium, no. Okay. Not very good. Alenmaiset ajolinjat eivät herätä ohjaamossa luottamusta. Mestarin ronskit otteet saavat kartturin jopa tarttumaan rattiin. Doktorin edesottamuksia oli seuraamassa myös Citroenin VRC-tiimin päällikkö Yves Maton, joka valotti tämän ainutlaatuisen rallipäivän taustoja. The idea is to show what Citroen Racing is able to do. And now we have really the full range of cars going from R1. And after, step by step, the R3 Max will be the car for next year Junior Championship. R5 with the first four-wheel drive car. And the ultimate step with the World Rally car. Okay, good. Good driver. Ah. The perfect. Are all the seats already taken for next year, or are you taking Marco? Marco seems very happy. It's first time he drove a front-wheel drive. Yeah. I'm not sure he will be happy to be again involved in a full championship. Seuraavana testivuorossa on R3-luokan DS3. Etuveto, sekventiaalivaihteisto, 1,6-litrainen turbokone, heppoja 234 ja hintaa reilut 120 000 €. Näillä taistellaan junioreiden MM-sarjassa. And handbrake never in circuit or sometimes. How is rally car business at the moment? I see it's still a good business. Customers are a little bit different. More and more people want to drive themselves. In the past, we had maybe more people who were helping some drivers. Much people are really interested by motorsport. Yeah. Okay. Mutta mitä sanoo kauppatavarasta testikuskimme, kun rallipäivä on puolivälissä? Ihan mieletöntä. Enhän mä oikein ikinä ajanut etupyörävetosella. Ja kaverit, jotka meitä opettaa siinä vanha äijän, niin on ihmeissään, kun mä vähän pelleilin, että mä en kunnolla näe, kun noin niin aikainen aamu, että mulla on huono näkö ja näin. Kun mä oon nostanut kaasua noihin sikaneihin, niin kun se oli sinne tehty, niin se oli aivan, että joo, fantastic. Ja eihän se tajunnut, kuka mä hyppäsin kyytiä lähin ajan. Mä olin vaan okei, okay, en mä näe kunnolla. Kun nythän oli ihan perus Toni Kuustanen moottori, tämä R1, ja hieno auto junioreille ehdottomasti. Siinä oppii jo paljon jarruttaa, käyttää moottoria ja kaikki tällaista. Mutta sehän on hienoa, että näitä on ja sellaisia, että sä pääset 30 000 tuommoiseen autoon kiinni ja sulla on niinku jo fiilis, että sulla on ralliauto. Thank you, hey. Perfect. Otettiin yksi hyppy ylemmäs, oli tämä R3-luokan ralliauto. Siinä oli sitten heppoja jo 2-3-4. Kyllä, ja ne tuntui se ero kyllä. Ja turbomoottori. Se oli jo kilpa-auto, että se on niin kuin hyvä. Et siitä kun sä voitat noita kisoja tuolla autolla, niin sulla on erittäin hyvät mahdollisuudet lähteä ylöspäin, jos sä pärjäät tossa.
Nyt on asfalttilämmittelyt otettu. Nyt on lämmittelyt otettu ja mennään tuota noin R5 ja VRC. Niin. Siinä onkin meillä iltapäivä, sitten katsotaan miten pärjätään. Eli rappusi ylöspäin. Koko ajan, ei ikinä mennä alaspäin.